Behold, the single most perfect thing I have ever seen in my entire life. Vittuileks? Ehkä mä vähän vittuilen. Hei, mulle ei vittuilla yhtään. Kyllä sulle voi vähän vittuilla. Mulle ei vittuilla vähäkään. Nolla toleranssi. Aina voi vähän vittuilla. Tell your dog's name and film them in slow motion. Please don't go. If I wake up to... Oi. Nyt alkoi kiinnostaa, Me? Am I the drama? I don't think I'm the drama. Maybe I am. Am I the villain? I don't think I'm the villain. Siitä lähdetään, että nämä on mun maita. Tänne on minkään luontokappaleen ihan turha tulla riehuun, että 5 vuotta sitten tohon kuuseen meni orava ja se söi sieltä kävyn! Mitä vaikeuksia teillä on? No, kommunikaatiovaikeuksia. Mm-hmm. Ja mitä sä sillä tarkoitat? No, hän vittuilee mulle koko ajan. Niin, kato, tällä tavalla toistelee kaiken, mitä mä sanon, oikein tommoseen niinku vittumaiseen äänensävyyn. Mitä helvettiä? Siis, hän puhuu tanskaa. Mitä? Niin. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that, a happy. Oh, the happy dog. Oh, just a happy, happy, happy dog. Get my hat. I had a lot of things to do today, but you know what I did instead? I took a nap. It was a very good nap. I think I need a lawyer. Mom says I'm not a lap dog anymore, but I've been getting on her lap since I can remember. She can't just change the rules on me, right? Mä oon pitänyt 10 tällaista, 1 tällaisen. Sit mä oon syönyt näitäkin aika saatanasti. Melkein tämmösen pötkylän on kohta vetänyt naamariin. Näitä on imeskelty. Tropit, mitä mulla on käynyt. Expectation. Reality, why are my legs so short? Mä oon tänään huutanut niin paljon, että mä oon ihan poikki. Hyvä. Tällaisen tapahtuman kuvaaja altistaa itsensä vaaralle. Rauhalliselta näyttävä tilanne voi muuttua nopeasti yhtä hengenvaaralliseksi kuin valkohain lähestyminen vedessä. And I need to go to the dog shelter and find someone who loves me. That's not what I said. I said you cannot have 3 dinners. Mommy baby. You're what? I'm mommy baby. You're my baby? Yes. And I'm fucking cute.
When someone says, it's just a dog. But that dog is your whole world. Excuse me, jos minä olen herkkä ja ihana seksuaalinen olento. Naamasta näkee, että ei ainakaan millään, niin kuin ei ole ainakaan mikään pedalin terävinkynä tänään nyt kuvassa näkee, että kun silmiä kattoen muutenkin olemusta kattoon, ei ole mikään ton penaalin terävin kynä tänään. Haistakaa. Hey mom, will you please play my favorite Christmas song? Sure. What is it called again? The Hungry Dog. Please feed the dog, right? Yeah, that's the one. I'll play it, please. Please feed the dog. And please feed the dog. And please feed the dog. I'm wicked hungry. I don't want to starve. I want a whole big plate of nuggets. I'll even settle for blueberries. I want a whole plate of nuggets, but don't waste my time with fries. Is that good, Mom? Me giving my dog a bone hoping he won't get weird.